Moro vaan taas YouTubessa, se olisi Murspelori tässä. Ja tänään mä pelaan Night Challengea. Mutta tänään kun me mennään itse peliin. Päästään pois. No ihan sama. Tää on vaikka tälle näin. Eli mä oon tosiaan uudessa klaanissa. Ja mä oon päässyt Kasi-areenaan. Uploadit siitä. Ja siitä, että mulla on vaan 1 gemi jäljellä. Ja noin paljon rahaa vieläpä. Ja sitten mä oon saanut myös uuden legendarin, joka on Electrosar. Ja sori, ettei ole tullut kauhean paljon videoita tässä tän kesäloman aikana. Mulla ei ole ollut kauhean paljon aikaa. Toi nappi ei sitten koskaan toimi. No, pelataan sitten tässä näin 1 matsi ennen kuin mennään sinne Night Challengeen. Muuten, eli ehdottakaa nyt please, että mitä muuta peliä mä voisin kuvata videolla. Koska mä en jaksa pelata vaan tätä samaa peliä koko aikaa. Confirmed. Mut joo, tosiaan. Nytten. Ei vitsi. Toi on ihan hulluna toi witchi tuolla. Ei witchi. Tosiaan mä oon ihan hyvä pelaamaan tätä Lava dekkiä. En oo varmaan. Niinku, mä voitin viime matsi niinku silleen, että mä vaan lauvoin mun kaikki pelit siinä niinku oli ollut jotain 10 sekkaa aikaa tuon puoleiseen torniin, niin mä voitin sen avulla. Ja sori, jos kuuluu taustalla ääntä. Ottakaa hetki. No, sori vaan tuosta äskeisestä. En ole varma mitä siinä sählähtiin, mutta kuitenkin. Nyt voidaan jatkaa tätä tänään, kun toi matsikin meni. En ole varma mitä se meni. No. Huonoin kun mä kuvittelin. No mennään nyt tänne itse Night Challengeen. Tätä dekkiä mä en käytä. Mä otan käyttäjätkin muuta dekkiä. No vaikka nyt Night Witch Golem. Mä en ole varma, kuinka mä pelaamaan sillä. Mutta ehkä tässä näin tulee jotain. Tuossa on Golem. Ja sitten laitetaan vielä Batchit tuonne Lava Houndin tilalle. Älkää mitutko. Ja sitten tulee Dark Goblin, vaikka Info Dragonin tilalle. Goblin Gang Barbarian tilalle. Ja vaikka Executioner tuohon. Minkä tilalle? Tän nyt laittaisi. Valkyria vai Hugin? Ehkä se menee nyt tänne. Ehkä se menee Hugin puoleen nyt. Ja ok. Toinen on kyllä aika kallis. 4.0. En ole varma mitä tästä tulee. Mutta mulla on yhtään spellejä mustiluustissa. No, ehkä me tää matsi selvitään. Ehkä. Heti alku tulee bandit. Tosi vakuuttavaa. Tää on niin vakuuttavaa. Tää mun sähläys täällä. No niin, Executioner. Se on ihan kauhean käytetty näissä kaikissa tämmöisissä challengeissa. Mutta hei, ihan hyvä damage saatiin tässä alussa tonne tehtyä. Electrosar. No laitan sitten oma Executioner ja Knight tonne areenaan pihalla. No ihan sama. Harmi, että kaikki kortteja huononnetaan. Esimerkiksi Goblin Gangikin on huononnettu. Ja muutenkin on huononnettu tosi monta eri korttia. Se Wizard ehkä tulisi. Ei tullut. Se ei niinku piittaa tosta ilmasta damagea. Tai sitten sillä ei vaan ollut eliksiiri. Jompikumpi. Tuohan ei saa mennä tonne tornin kimppuun. Se olisi paha virhe. Yhtä paha virhe kuin toi mun Dark Goblin. Well played. Mä oon edelleenkin johossa. Tuon mä ehkä onnistuisin hoitelemaan mun Executioner. Kyllä. Toi hyökkäys ristettiin ihan hyvin.
Odotetaan nyt sen vastahyökkäystä. Yritetään kerätä eliksiiriä. Laitetaan Knightti tonne pihaan, jotta toi bandit ei saa damagea. No niin, nyt vaan odotetaan. Se laittaa Knightin pihalle. Missä toi pihalle edes tulee? Nostaa ohut sinne vasta. No, kuitenkin. Nyt odotetaan vähän, että toi tulee lähemmäs. Nyt ehkä tulee Wizardi tai se Electro Wizard tonne kentille. Se oli niinku ihan täysin. Vain ja nostaa se. No, nyt aletaan tekemään tämmöistä kunnon puskuu tonne. Katsotaan, että mitä tästä tulee. Night Witchi, Goblin Ganni, Knightti. Kaikkea löytyy. Ja pommitetaan sen eka torni alas. Wizard sulaa niinku ihan hetkessä tonne. Laitetaan uusi Night Witchi tonne. Uusi Goblin Gun. Tai no, voisi sanoa, että pelkästään Goblin Gun, koska on yksi Goblin jäljellä. No niin. Saadaanko me tästä 3 tornia? Saatiin 3 tornia, eikä se saanut mitään damagea meidän torneihin, joten tää meni ihan hyvin. Well played vaan, vaikka niin. 1 voitto saatiin. Mut otetaan vielä 1 matsi tämän jälkeen ja sitten voitaisiin alkaa lopettelemaan tätä. Good luck. Thanks. Vaan. Ja sanotaan sillekin good luck. Että pitää vaan odottaa, mutta mä en viime matsissa käyttänyt yhtään mun golemia. Knightti. Että pitää vaan odottaa hetki. Ota vaikka Goblin Gunni tulle pihalle. Aika huonosti laitetaan Lambertsakin. No toi ei mennyt yhtään sit paremmin. Älä sano. Lambertsak sai damagea, se on vähän huono, koska se tekee. Kun se pääsee torniin, niin se tekee tosi hyvää damagea torniin. Mut vaan yhden iskun. Hyvä. Et vaan yhden. Se on vähän huono tälle Golem deckille kyllä. Lataan vielä Goblin Gunni tohon eteen. Ice Wizardi. No, toi Knightti voisi suolla vähän tota Dart Goblinia. Ei vitsi, toi Knightti on kauhea tankki tossa edessä. Mitä järkeä käyttää Golemia, kun meillä on valmiina tässä tommonen tankki. Ja toikin sai ihan hyvät lämät tonne, mutta se on vielä johossa. Aha, tuo sama hyökkäys. Banditti tulee sitten toiselta puolelta. Lumberjack suli siihen. Ja Knightti sai lämää kyllä, joka ei ole kauhean hyvä sekään. Eihän mikä ole hyvä, jos sun tonne damage. Mut hei, toi Executionerhän saa tonne ja hyvät damaget aikaan. Otetaan Dart Goblin tonne Ice Wizardin kimppu, koska se on tunnetusti mun mielestä ihan huono legendaari. Siis se kyllä hidastaa truppeja sillä, mutta siis sen damage, mikä sen damage on? Se on sellainen damage. Jes, se laittoi justiinsa toiselle puolelle tuonne Infernal Dragonin, mutta nyt tuolta tulee aika kova pusku. Yritetään, jos saatais, niin laittaa tää tohon eteen. Ennen kuin se tuhoisi ihan täysin meidän tornin. Me saatiin toi estetty ihan hyvin, mutta nyt sillä on jo taas toi Infudrag. Mutta aletaan nyt tekemään omaa hyökkäystä tonne toiselle puolelle. Samalla kun toi Dart Goblin pommittaa tuolla. Ei, et muuta. Varmaan mene tonne kimppuun. Toi ei mennyt ihan hyvin toi Valkyrie. Silläkin on asti Night Witchi. Yritetään nyt jotenkuten estää ton hyökkäys. Nyt ei mene kauhean hyvin. Nytten aloitetaan ihan kunnon hyökkäys. Tää on kunnon, kun toi estää mun jokaisen hyökkäyksen. Tässä näin niinku tapahtuu kauheasti mitään. Tai no, tapahtuu ja ei tapahdu. Ei tapahdu. No niin. Nyt siis oikeasti. Miten toi onnistuu tankkaamaan mun jokaisen hyökkäyksen ihan helposti?
Aika hyvä logi kyllä. Jos se onnistuu tankkaamaan muun hyökkäykset, niin sitten mä onnistun tankkaamaan sen hyökkäykset. No niin, katsotaan mitä tästä tulee. Tuolta nyt tulee kyllä aika paha hyökkäys. Ei, mun Dark Goblin. Ei. No, rip Dark Goblin, mut hei. Toi Info Dragon menee tuohon. Se käytti just sen login. Toivottavasti se ei ole saanut sitä uudestaan käteen. Nyt tuolta tulee aika kova pusku. Saataisko me toi torni? Saadaanko me se torni? Kyllä saatiin. Voitto tuli tästäkin matsista. Good luck, well played. Ja thanks. Tosi tiukka matsi tääkin. Tääkin. Mä en kyllä käytä Knightia mihinkään, mutta teidän takia mä nyt en teen sit videot. Ei mitä. 50 Knightia. Toi tuli aika puskista. Tää on vähän erilaista. Ok. Häviöt 0, voitot 2. No. Ihan nais kuitenkin tuli. Mä yritän kuvata vähän useammin näitä videoita ja katsoa, että mitä tästä oikein tulee. Mutta tosiaan laittakaa peliehdotuksia tonne kommenttiin. Jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää ihmeessä like. Jos ette tykänneet, niin painakaa sitten dislike. Meikäläinen mursupeluri, joten se olisi moro.